siis mä olisin varmaan tähän pelannut sen. No, mun on pakko löydä. Niin, juuri näin. Tässä on tämmöinen temppu. Se on pakko löydä, mä löydän ratsulla sitä. Niin, nyt tää on tasa. Nyt sulla on kyllä lähetty pari, mutta nyt, ei, nyt sulla ei ole kato. Nyt tää jo musta sulla on hirveä etu tuolla lähetillä. Kaikki sen tilat on erikseen. Ja tääkin on kato hyvä euro. Siis tää on jopa riski mun mielestä. Niin, niin tää on. Kyllä se varmaan tasa-asema, mutta mä luulen, että tää on helpompi vaatio. Mutta kato, tää on just näitä. Siis C-liis on heikko. Niin, nämä. Kaikki sotilat on heikko. Kaikki sotilat on. Aivan, siis nämä kaikki nämä on heikko. Mitä ratsuukata vaarallinen, se on eliminoiva sen jälkeen. Joukko tuossa, kun mulla on parempi sotilaskuntumme. Kato, sen takia täällä on loistava, että tää on näitä Kramnikin oivalluksia. Tää ratsu on 2-4. Tää lähti jo nyt tää. Nyt sä menit sinne, no nyt. Siis se on sitä kysymys, että olisiko mun pitää toisiaan toimisiin. Olis varmaan. Mitä täältä? Mä en ymmärrä, mikä tän idea oli. Odottaa. Okei, joo. Koska sä teit odotus. Mutta tämähän on normaali siitä tämä, koska ei ole. Se oli tuollinen, että tämä on ehkä ollut parempi. Mutta silloin mulla oli vielä jäljellä. Silloin se voi tuhata. Mulla oli vielä jäljellä tämä lähetti, joo. Niin, silloin se voi tuhata. Mitä mä olisin harkinnut sitä. No ei, mutta vähän. Niin, tämä on peliluokka. Kato, mä tiedän, että se vie pois se sidonta. Se on samaa sidonta. Se on samaa torneen. Tässä tulee mulle se B4, mutta tässä on sulla jos mulla, joskus on vielä tämä asema, niin täytyy yrittää sitä siirtää. Mutta tosiaan tässä näin nyt, niin otta ratso F4, niin nythän tulee tämä erivärisestä lähemmin. Mä ajattelen nyt vähän vielä kiusata, että jos palaat, sä et heti pääse jalan tuossa B4. Tässä on sulla mielenkiintoista palata sille heti. Heti, kyllä. Mutta se voi olla kyllä vähän vaarallista. Niin, mutta nyt tulee nämä samat kerrat. Se on just todella vähän päättävä. Niin jo sinne. Mä tiedän, että ratsulla vai lähellä. Eikö siis sotilla? Ehkä ratsulla. Mä löin ratsulla. Sun on lyötävä paljon takat ratsu pois. Ja sitten se on se ei se pakko ole, mutta silloin meillä on tässä pelittää, vaan sitten me ei maskaa häviä. Tää on vaarallinen ratsuista syössä. Sitten jos mä pääsen pois, niin jos mä saan lähetin D4. No se on jo tämä meidän ei saa sen. Mä oon lähiksiä. Se on varmaan. Kannattaa pakko maan takaa. Tai niin. Ei kannata. No joo, okei. Ai tässä asemassa. Musta. Mutta ostin musta. Ei ole. Valkoinen siis. Niin. Tää on. Sen takia en se on ihan tuota. Niin kato, koska antaa tuommoista aktiivisuutta. Katos nyt, että tää PS on sotilas. Sä ukkasit sitä, niin tää tänne. Joo, tää kuuluu tähän. Eikö tää viettää? Joo, on. Niin nyt on näitä jo kyllä katoa. Katsotaan. Mä joskus käsitin. Mä tiedän, onko tässä mitään. Se tulee ihan näköjään. Ei ne varmaan mihinkään etene. Ainakin sä saat ratsun. Tai lähetin. Ei kun mä varmaan painan. Se olisi kiva saada molemmat. Ei kun mä varmaan tein just näin. Eikö tää ole missä? Se mä tätä häviä. Pääset mustilla ruudulla pelaamaan, mutta ei tää pitää Mattia kummallakin. Vaikka tässä pitää pelata oikeaoppisesti, niin mä otan sun mustia ruutuja. Niin siinä pitää vähän varoa, että mä pääsen tämmöisen. Joo, mä tiedän, mutta sen takia pitäisi tarkkaan katsoa, kun me kurme mua opettiin, että pitää ruokaa. Olisiko tämä kuitenkin pikkasen parempi kuin peli? On vaarallinen. Tämmöisiä tulee paljon näissä muunnoissa. Se tulee tuonne piikkisotilasta. Kiikki näytti niitä just, että ne mitkään on musta. Mustalla on dynamiittoyrityksiä näissä. Aloitusvaiheessa valkoisella on keskipelin hyökkäys etua, mutta nämä on syksyä. Mutta sitten kun tullaan loppupeleihin, niin on musta etu siinä. Mutta tämä on nyt, kato se temppu. Niin, on, mä harkitsin vähän, että palaisin näin. Jos se on sitten vaihtuisi kaikki. Ja sä, niin nyt sä häviät. Ei kai. Ja sä häviät sen. Miksi? Ja niin tässä vaihtuu kaikki. Ei kun itse asiassa. Ups. Ai niin, se niin lähetti tulee väliin. Joo, et sä voi. En mä oskaan tehdä se kolmea. Mä oon nähtynyt vasteessa tarkkaan. Mä oon nyt tekemässä. Ei sun siis haittaa, ei sun mitään kiirettä. Lähetti ei viis. Mut siis voit sen kerran vaihtaa, koska ei se nyt ainakaan vielä semmoinen parannut. No on, mä tiedän, nyt siinä on vapari. Ei mä oon pelas, mä nyt se tee kolme.
et sä sieltä tule. Vaikka ne on niinku kivat sotilaat, että se on niinku sulla kauniimman näköinen. No, mutta nyt tässä tuli. Mä voin tietysti kautta näin ja näin, mutta tota, en mä tiedä. Sama tää kakkos. Mitä kakkos? Ei, mun pitää tulla näin. Koska mä en pääse kakkosyville, niin se... Ja mun pitää panna tää tänne. Niin, sit se häiritsee tätä kanssa. Niin, kun mä pyrin, niin kun just, siis nimenomaan pakotan tän tekemään sen jälkeen se oksettaa. Niin, tai sitten jos mä palaan näin, niin sit se, että mä joudun aina suojelemaan. Sä joudut suojelemaan sitä, niin. Ja varoitin, vaikka olet vielä A3. No emme tiedä, varmaan kannattaa varoittaa, ei tässä ole mitään, ettei tule mitään sotilaslopuun eli yllätyksiä. Tämä on tietysti tasapelin pelaamista valtaisella, mutta niin, tämähän on tasa-asema, että molempi pitää nyt pelata tasa-asemaan. Siis mä luulen, että Englian kyllä ainoa, siis jos muista aikoo jotain, niin liittää. Mä luulen, että kone voi hyvinkin näyttää, että sun pientä ei tuo. Kato vielä, aloita vielä tämä loppuasema. Koska sinä tuosta lähti niitä kuolloa, eikö? Torni on kuolloa ja toi on kuolloa. Onko B3 pelattu? Ei. No, to, siis mä ajattelin näin, ja siis ideana on pelata näin, niin. Jos sä saat pitää. Nyt mä olisin tässä. Sä voit ehkä pelata G4, siis se on nyt vähän kaksipiikkoista. No. Mutta se on liian. Mutta onko tää kauhean huono? Se verran pelaa näin. Niin, sit voi tulla kyllä, että kato. Ei, mä en katso, että sä teet kahta siitä kerran. Ei, vaan F5. Joo, ensin F5. Mut sit mä voin palata F4. Niin. Tää struktuuri. Mistä sä tuut? Ei halua. This is strong. Mulla ei siis murto vielä. Ei se varmaan voita, mutta... Tai H4. Minut sinne kielille. Mä tuun nyt kielille seuraavaksi. Tuut sä tässä kielille? Tulen suoraan. Onko se liian vaaraa, että pääset sakkaamaan sun kielille? Voi olla, että se on huono siltä. Pitäisikö munkin tehdä nää samat? Joo, miksei. Onks tää nyt mahdollista? No. 2-4. Kenelijä mahdollinen. Sehän tasoittaa tämän sun yrityksen. Jos sä palaat TV, mä syön vaan sitten kenelijä. Sitten tämä struktuuri ei enää etene mihinkään. Nämä on näitä vankeja. Täällä me joudun miettimään, että kalastaja vai ei tätä. Siinä on liian vähän. Siis. Liian vähän ei tule. Musta oli pikkusen mukavampi painostus mielessä. Mm. Joo. Ensimmäinen ei kestänyt liikaa kuin